joulupöydässä teki mieli suklaata. Kaivettiin suklaata sekaisia komeaa pimeästä nuorasta. Niitä voisi syödä silmät kiinni. Ilkka otti suklaata. Se pilta tuntui massun röpelöiseltä. Varmaan jotain koristusta. New Year's Resolution 2016. Do not pick your nose. New Year's Resolution 2015. Do not pick your nose. New Year's Resolution 2014. Do not pick your nose. Kun mä olin viidennellä luokalla, niin mä välitunnilla harrastin sellaista, tai leikittiin kavereiden kanssa sellaista hämähäkkyleikkiä, hiipeilyteleiden. Ja se oli semmoinen, että meillä on semmoinen verkko, niin se verkko on hämähäkkyverkko, ja siellä on kippaa, ja sitten ne laidat on kippaa. Ja siellä hämähäkkyleikissä mulla oli niin kuin kova kiire sieltä verkosta turvaan, ja sitten mä vain